Nyt tarvitaan kyllä supersormia. Oh. Sirotellaan jonkun verran sitä pulveria, että se imee sen nesteen. On tämän näköinen pullo. Ja nyt odotetaan jonkun aikaa. Ja sitten yksinkertaisesti vaan harjataan jauhe pois. Niin se on kuivaa sitten alla. Tämä vie kyllä myös hajut pois. Eli hajuhaittojakaan ei ole. Odotetaan vielä ehkä puoli minuuttia vielä, niin veikkaan, että se on täysin kuivaa. Joo, eli voidaan ottaa nyt rikkalapio ja harja. Sitten katsotaan. No se käy onnistuu. Eli tällä tavalla vaan harjataan se pois. Ei minkäänlaista jälkeä jäi. Jauhe jäi sitten tähän rikkalapioon sekä myös oksennus.